Se tunne, kun oot aamulla tässä samassa paikassa kahvilla, selaat kännykkää läpi ja kolme intialaista jätkää vuoron perään käy vastapäätä ottamassa selfieä meidän kanssa ja ei sano sanaakaan. Viimeinen jätkä sanoo, että you look like Jesus. Lumpurissa ei ole oikeastaan mitään nähtävää. Paitsi tämä takana oleva hökkeli. Oh. Mitä on Timo? Iso se on. Tultiin just tähän Kampin Ostarille. Vähän jo uusimuosia ostoksia tekemään. Missä teillä on hovat? Ihmiset ovat kuin muurahaisia. Hyi saakeli, tulla ihan jännä kakkahous. Niinku keskellä keskustaa tämmönen aika kiva puisto. Tämmönen kiva. Pikkulapset innoissaan polskii ja minäkin tähän synnynä. Timo, menpä tuu. En mene. Alapa. Aja kuvaa, kun minä kaivan hammas. Peesi. Tää tuntuu, että tää on ytimessä. Tää ei täällä ketään ihmisiä kuin minä. Ja Timovia on vielä tossa. Niin. Ihan autiokaupunki. Autiokaupunki on. Ei voi muuta sanoa, kun täällä on kyllä ihan yhtä hiljaista kuin sunnuntaipäivänä Suvi seuralla. Tämä on justi yksi niistä pimeistä kaduista, missä äiti on varoittanut. Tämmöisille kaduille ei kannata mennä. Tulla heti ees ja näkyy tosi hämärä perhe tuota lapsen kanssa. Ikinä tiedä mitä voi tapahtua, jos menisi ohi. No minä tykkään tämmöisestä kauppakeskuksesta, jossa ei ole ihmisiä yhtä, mutta paljon liikkuu. No ota, kyllähän täällä on näköjä vähän ihan. Tämä on justiin semmoselle rikkaalle miehelle, kuten minulle tehty tämä paikka. Timo olisi vessa. Timo olisi vessa. Vessassakin soi aivan älyttömän rauhallista kakkaamismusiikkia ihan. Ja edelleen sama musiikki voi vaan fiilistellä tuota äskeistä kokemusta. Tämän teoksen nimi on putkiteos. Tämä tässä on bonsai joulupuu. Hyvää joulua toivottaa Timo ja Illu. Hyvää joulua! Kato, tästä ei nyt ihan mahdollista. Alahan mennä. Ei mahtunut. Auto, jolla ei ole merkki. Stand clear. Doors closing. Mielenkiintoinen. Skype. Kyllä tämä kovasti tämä alkaa näyttää Chinatown. Katsokka. Keltainen auto. Joo, tästäkin näkää. Missä täällä Kuala Lumpurissa on ihan ylihintaista, siis halvin tuoppi baarissa on 2-5 €. Noissa normipaikoissa yöklubeilla sun muuta niin helposti yli 10 € menee hinta. Joten eihän meillä ole varaa ryypätä täällä. Mutta sille nyt ei maha mitään ostaa mitään pystytään ja
koitetaan kuitenkin kaikki ottaa irti uudesta vuodesta, niin... Eikä oo, tuo oli eeppinen valssi. Me ollaan Timon kanssa tällä hetkellä Malesian. Tämä on semmoinen itsenäisyyspuisto, jossa tuo Malesian lippu ensimmäistä kertaa nostettiin salkoon vuonna 1957, kun... Oliko 1957. No, minä tiedän nämä numerot. Silloin Malesia pääsi Britanniaan tuota otteesta irti ja ei tarvitse enää niin kuningatarta moikkaa. Kyllä. Ja sen takia me ollaan Timon kanssa tässä julistamassa tätä ilosanomaa puistokaljalla tässä kauniissa puistossa. Aukiolla, kyllä. Mutta kyllä se on vaan niin, kato, bissehinnat täällä on ihan järkyttävät. Siis sille, että kaupastakin maksoi tämmönen perus superskooli, niin vähän päälle pari euroa tölkiltä. Ja halvin kaljaa on jotakin 1,5 euroa. Kerkes tottua siihen lankavi tax-freehin toi. Niin, siellä oli 3 kertaa edullisempaa kaikki vähintään. Niin, tai nämä tämmöiset. Mutta uutta vuotta odotellessa. Vielä on tuota, katsotaan kello... Semmonen 6 tuntia, pikkusen 5 tuntia. Vai tuolla ne, vartin 6. Pimmeisiä. Lappukaisia. Laari on pedofiilikupainen lappukaisia. Noni, päästiin äsken ottaa kuvia tuota semmosen paikallisen Keijon kanssa, joka tota, joka otti kuvia ja sitten joka oli ihan liian. Kunnolla ottaan kiinni. Joo, ja jotakin mahaa rapsutti. Ja sen jälkeen tuota, kun kättelin, niin ottaa suulle antaa pusua. Minä, että mitä vittua. Sillä hammas törryttää silleen ja sylki. Yksi ainut iso hammas. Sylki suusta lentää. Minä, että voi vittu. Hyvä, aika mitä meni. No, hyvää uutta vuotta. Joo, vettä tulee aika hyvin. Kyllä. Ukkonen jyrisee. Etkö saman mitä minä näen? Se on just tuota ytimeen. Tai ei tämä nyt yli ole, mutta tämä on tämmönen ihmisten mekka. Täällä soitellaan ja... Tuota kaljaa saatanan kallista, mutta viina oli näköjään halpaa kallista. Kyllä. Kalja maksoi yhtä paljon kartpelin pikkutellekin, mitä kakoneen. Niin, vodkaa. Vodka pullo. Ilmasta se on käytännössä täällä kaikki nuo viinakset, mutta kalja se on kallista täällä. I like what I'm seeing. Ei, mutta kun se on oikeesti WC, niin kuin vessan pönttö tuo auto. Se halpa vodka ei oo hyvä. Ei se kyllä oo. Mutta... Se on halpa. Sulla on niin paljon ihmisiä, ettei tää johon. Wow. Baari kärpäs se ollaan menossa tässä. Jonottaako nää oikein? Minä. Sun pitää olla röyhkiämpi. No minä koitin olla, mutta kun se saatana tökki meikkää, se tuo verinen äijä koko ajan vaan sille, että älä mee. Perkele, kun ei saa perstä istua, että on tämmöselle hienolle nurmikolle tuota, mikä... Tässä näkyy näin. Heti viheletään pilliin, kun tuota koettaa pikkusenkin. Pikkusenkin koettaa istuttaa, niin pillistä tulee samaan. Missä on aikaa, jos ne vähentää tätä? Täällä on niin hullu menoa. Kyllä.
ikinä muuta, kun tapahtuisin jatkoon. Tää Ervistä. Se oli meidän korvatunturipukki. Joo, mutta... Ihan pukki se on. On se pukki. En ole ikinä nähnyt näin paljon ihmisiä kerralla. Vaikka on ollut Bangkokissa, jossa on 10 miljoonaa ihmistä. Joo. No on tämä aika... Aika tupous. Läri. Saakeli, joku varjostaa me ehkä kävelee ohi ja sanoo, että Ilari! Hello, welcome to Happy Honest Kuna. This is if you take together this one shisha, one chicken kebab and one tower, only 147. Okay. Sinä tykkäs tästä paljon. Joo. Uutta vuotta, Timo. Happy New Year. Happy New Year. Täynnä paskaa ja kusta. Eikä se tarkoita sitä, että vuosi on vaihtunut. No kyllä se tarkoittaa sitä. Sano. Nyee. Se oli joku iso etäkkö. Mä oon tullut. Teksi. Ne oli halvempia nuo punavalkoiset. Kävinkö kyseisemmässä, että paljon trekin? Vekla. Sekillä vissi, missä tuo siitä vasemmalla. Jokaisella täällä vittu. Happy New Year! Wow! Oh, sorry. Happy New Year. You're from? I'm from Finland. Oh, Jussi Askalainen, you know? Well, Kebar. Jussi Askalainen. Meining. Kyllähän tällä meno menee vähän sekaavaksi tällä hetkellä. Joo. Mullakin meni silmään satana tuota jotakin serpenttiinin paskaa just. Tultiin justiin tämmöselle tuota tämmöseen paikkaan kuin Trek Club, joka on tämmönen tosi iso paikka, jossa on paljon jotakin systeemiä. Joo. Vaikka tämä videokuvaaminen kyllästyttämään, niin tämän jälkeen ei ole enää muistikuvaa. Minulla kuivuu silmäpää. Niin, sama homma, niin jääkö tämä tähän ja kiitoksia hyvää uutta vuotta toivottaa Timo ja Ritari. Jep. Täällä se on 6 tuntia eellä, mutta siellä se on takana. Teillä se on vielä ees. Niin. Eikö me olla eesä? Ei kun... Me ollaan eesä. Me ollaan eesä. Takana jo. Teillä on takana jo. Ei kun teillä on vasta tulossa. Eikö? Me ollaan plussaa, me ollaan eempänä. Niin, nimenomaan. Niin, niillä... Eikö niin? Teillä on vielä tulossa kaikki hyvät meillä asiat. Meillä on tulossa. No vasta... niin, no niin. Nyt te alatte vasta olla hilippeenä. Me ollaan jo hilippeenä. Oltu jo vähän aikaa. Niin. Kyllä. Ei mitään. Mutta hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Kiitos kun olette kattanut tuota tähän asti. Voiko tälleen sanoa? Seuraatko tuo... vaikka minun takia eteen sitä. Thank you.
jossakin vitussa. Ei mitään hajua. Eikä ole semmin humalassa. Ja täällä vaikuttaisi, että täällä olisi niinku täällä olisi niinku ihmisiä liikenteessä. Kovasti vaikuttaa sinne. Mutta tässä on niinku kello tällä hetkellä 6 aamulla ja edelleen on vähän niinku meininkiä päällä. Happy New Year. Tuossa limukkapulla ollaan Timon kanssa tällä hetkellä yläparvekkeella ja minä voin sanoa, että minua on vituuttaa niin vittuna oikeesti. Mulla pallaa suu. Ei kiinnosta, kun minua vituuttaa niin suunnattoman paljon semmoiset rumaat nörttiin kiinalaiset jätket, joilla on hyvännäköiset kiinalaiset tyttelöt. Niin hirveen kivaan näköiset tytöt on semmoisella samaan pituisella nörtille. Mutta meillä oli aivan vitun paska uusi vuosi, vaikka oli ihan kivaa, mutta ei naista saatu. Niin. Ihan vituusti vituuttaa ne saatanan kiinalaiset miehet. Semmoset, niillä on semmonen 2 sentin pippeli ja sitten niinku ne on samaan pituusia kuin ne naiset, jotka on hirveen rahaa. Ja sitten ne silti on niinku niin ihanasti mukaan rakastuneita. Ei todellakaan ole rakastuneita, ne ei vaan tiedä minusta. Illu, jos sullakin olisi niin rahaa, niin kyllä sinä saisit ne. Pitäisikö minun alkaa hommata rahaa? Joo. No ei kai siinä. Lahjoittakaa meille hirveänä rahaa. Niin minäkin saisin pillua sitten, perkeleen. Minä on nyt aika perse auki ja ei Illullakaan montaa dollaria, niin pistäkäähän meille vähän rahaa. Minä olen tästä lähtien se liipaitessa kolmukuille. Minä annan kellikki. Niin, siihen asti, kun seuraava kerran saa. Minä annan kellikki.